on Kalle, tää on taas My Week osa 2. Mä huomasin edellisellä videolla, että se heilu pikkusen tää mun puhelin, että nyt mä tekisin My Week, johon tulee tämä tulevaisuutta. Ja mä kerron, mitä mun tulevaisuudessa teidän kanssa tapahtuu. Ja muutakin. Eli tältä päivältä mä menen iskän kanssa jakaa lehtiä. Mä saan siitä 5 euroa. Ja niin. Ja sitten mun synttärit on, mä saan sen läppärin. Tietokoneen. Niin. Sitä tulee käytettyä teidän kanssa. Sitten mä sit editoin ja kaikkea sellaista. Ja siis mä teen sen uuden YouTube-kanavan, että mä nyt ajattelin, en mä varma tästä, mä kerron myöhemmin se uuden Tube-kanavan nimen. Et sinne tulee sit pelivideoita, eniten pelivideoita ja jonkin verran näitä vlogeja. Ja sitten me ostetaan se uusi puhelin, sillä mä sit kuvaan ja sit se teline, jota mä sit käytän kanssa. Ja jollain mä sit pyydän kunnon vlogikamera, jota mä käytän vlogaamiseen. Että sellaista on tiedossa. Niin. Että. Joo. Ei mulla oikein muuta oo. Kai. Mutta ei kertokaa, onko tää mun kuvausjuttu tai kohta teidän mielestä hyvä. Ja hyvä valaistus. Ja on tää kiva tausta. Niin. Että mä teen varmaan taas tästä nyt suoraan tän no en tee. Unohtakaa koko juttu, mitä mä äsken puhuin. Mut siis tulevaisuus oli, niin se on sellaista. Ja muuten mä otan viikon päästä. Tai joku päivä tulee tää kysymyksiä. Mitä hetken musta. Ei kenestä tuolla tai tuolla tai tuolla tai tuolla tai tuolla, vaan tässä minä. Niin jos et tiennyt musta tai ihan muuten vaan jotain kysymyksiä, kommentoikaa alas. Mä laitan IGC vielä näitä kuvan, jossa on sit nää kysymyksiä. Nyt voitte laittaa kyssäreitä, mitä et tiennyt musta. Joten tämä My Week osa oli tässä, joten nähdään ensi videossa. Eli huomenna tai tänään tulee ehkä toinen. Tällainen pärisemisvideosta tulee mieleen. Mutta nähdään ensi videossa. Se on sijasti moro!